Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan semmoista peliä kuin MSP, Mr. Bullet. Ja niin, mä oon pelannut nyt vähän sen. Tässä mun hahmo. Kun mä nyt en virata kanavalle tubesiin. Juu. Ykänä voitais mennä chattiin. Pelaan myös MSP2, mutta siinä mä en näytä ehkä. Mitäs täällä nyt löytyy? Täällä löytyy tyyppejä. Ihan ekana. Kaappas tuossa on kolikko. Tää on kuvalla äänet. Kuvan. Videota. Läks vastausta. Miksi? Koska... Niin joo, mä tulin takaisin. Täällä ei enää näy ketään. Moi. Selvä. Kaikki vaan lähti, kun mä käydään mun kovaa videota. Mä lähdetään täältä pois. Vaikka joku hulleja kortteja. Aikapas söpöinen. Mutta Barbie, olisiko näissä mun vaihtoehdoista? Suuri halos on söpöinen, pistä voittaa. Selvä. Mehukkain mä oon tällä hetkellä tuomari. Mikäs se oli? Mehukkain. Kuppiteetä. Eikö kuppiteetä? On ihan hyvä. Kiireisiin. Pyramietansliikkeet. Cruise, Gucci. Musta aukko vai räppäri? Eikä räppäri. Jee, räppäri on kiireisin. Mä oon nähnyt eikä se siis muodokkaisin. Kutsi. Mä en tiedä mistä on tullut, mutta ehkä ruotsi olisi ollut hyvä. Eikö pyramidi olisi ollut täydellinen? Nyt mä en mahda pyramidi. Luonnollisin. Musta aukko. Pitkät markon kynnet tähdet. Aatami ja Eeva. Tähdet on luonnollisin. Selvä. Mulla on musta aukko. Luonnollisin. Ui apua. Mä tällä hetkellä pelaan mun huoneessa niin. No ihan sama, mä en jaksa enää pelata. Mulla on vaikka vähän rahaa. Hetken, nyt mä keksin. Mä menen pelaa MSP. Noin, nyt me tullaan tänne MSP2. Jotain aika paljon pidemmällä. Kun toi mä oon tossa vitoslevelillä. Mä oon mun mielestä tällä vähän pidemmällä. Mä pelasin nää viimeksi tänään ja mä en muista, että millä levelillä mä oon tässä. Niin nyt mä siirryn eteenpäin. Mä oon levelillä 16. Ja toi ei ole mun oikea nimi.
vaan toi on vähän joku random nimi. Mitäs tää on? No Laurenista, se on ihan hyvä, ei oo. Selvä. Mitäs vaihtaa toi? Kuvan videota. YT. Eikä ei YT. Eli siis kuvan videota. Yeah. Meni alkaa nyt se on hyvin. Meni aikaa. Mitä luo hassuluikiosta uusi kaluste kotiisi? Luo uusi luukki. Luo luukki. Kapas tuolta tuli heti joku. Mä en tiedä, että onko mä tehnyt tässä se luukin. Kapas mulle toi toinenkin. Ei. Tää on ihan kiva. Tuota. Onko vaikka tälleen? Oliko mulla silmät auki? Sana vai Joo. No niin, joko nythän mulle tulee tälleen oikein reilusti. Au! No mikä se YT on? Tume, siili. Toinen on terve. Hello kissa 41. Hello. Sitten meillä tuli kamupyyntö. Mitä? Kuvaatko? Juu. Noniin. Jatketaan. Näytän nyt. Jee, se on siellä muiden joukossa. Aikaapas uusi voi. Kiva. Noniin. Pääsinkö minä nyt liikkuu? Aikaapas mitä täällä luo hassuluukki. Nyt kommentoi tilapäivyydessä. Oho! No se olisi hetkessä ihan. Mitä apua? Kamupyyntö. Mitä? Kun mä sanoin, että mä kuvaan videota, niin sitten tulee koko ajan vaan jotain kamupyyntöä. Ei vitsi, mä menin jo liikuva videota. Kiva. No niin. Mitä? Mikä sun kanavan nimi on? Tupesiili. No joko. Pääsikö minä nyt? Hei hetkonen, hei taas. Noniin, kiva. Pääsisinkö minä nyt perään jonnekin? Ei vitsi, ei taas. Pääsenkö videolle? Nyt mä oon sanonut sen miljoona kertaa. Joo. Noniin. Ei vitsi, taas uusi kommentti. No niin, pääsinkö minä nyt jatkaa? Jee! Mä pääsin vihdoin jatkaa. Ui, apua. Mitä? Nyt taas jotain. Ei taas. No, musta on tosi nätti. No kiitos. Kiitos.
Mitä viitattu aika... Onko se kompakti? Ei. Tää näyttää kuulostaa tosi kivalta. Onko tuolla kompakti täynnä? Mitäs nämä tyypit reagoi? Puuhataan jännittämään. Kuvaan. Videota nyt. No niin. Tyypit ei reagoi. Reitti selvä. Eli siis mitäs täällä vois mennä etsiä nyt päivittäisiä lahjoja. Tyypit ei reagoi. Hei sit vaan menoksi. Oho. Kukas? Kukas toi tyyppi on? Jännittävää. Haloo. Tehdään elokuvataikaa. Kaikki valmista kuolla. Kaikki valmista kuolla vain. On aika laittaa ohjaa hattu päähän ja herättää tämän jännittävän tarinan henkiin Valkkaankaalla. Se on äärimmäinen hirveä. Kappas mä tämän lahjan. Jaksaa hän sieltä sopeasti halvaneeksi. Olen tosi... Se toimii päähenkilöä ja kavesi ovat sivuhahmoja. Loihtiessasi elokuvan muista listaa sekaan hieman romantiikkaa. Että yleisössä ja pauloihinsa ehkä kaikki kaverit eivät selviä elokuvan loppuun asti. Haha. Ei ehkä juuri nyt. Onko tämä liian pelottava sulle? Pidä tauko, jos haluat. Odotan täällä, kun olet valmis. Tehdään eikö jo täällä alusta? Mitäs mä sain? Jännittävää. Mennään YouTube-uralla. No niin sepäs. Mennään YouTube-uralla. Kiitos. Kiitos. Olen tilaamassa sun kanavan. Joo, jehuu, saa lisää tilaajia. Musta kautta lisää tilaajia, jee. Akapas, täällä on nyt päivittiin sen lahjoja muuten. Mun pitäis saada tuo lahja tosta rajassa. No niin, hyvä. Hop. No niin, sitten pitäisi löytää vielä viimeinen lahja. Missä se voisi olla? Kai se on tuolla keskus. Mikä toi? Hei! Joo, mä en tiedä kuinka pitkä video tässä voisi tulla, mutta ihan sama vaikka olisi vähän pidempi. Olen tehnyt aikana hyviä videoita. Akapas, no niin, et sit tämän päivän kaikki lahjat lunasta. Et sit... mulla on muuten kikkasäädä toi. Voisiko se please olla ykkösenä? Voisiko se please olla ykkösenä vielä se yksi tyyppi? Kun nimittäin vielä saataisiin hyvin omia. Alvaro, sehän on vielä tuolla ykkösenä. Mennääs Alvaron kotiin. No niin, alkaa mennä sen köppään. Mitä? Hetkinen. Kappas, kiva. Hetkinen, mä en vielä pääse lukea sitä. Mut miten mulle tulee nyt tää paljon kaikkia juttuja? Tuolla ykkösessä oikeastaan kukaan ei reagoinut ja vaan silleen, ahaa, kiva.
No niin, eli täältä saa lemmikkejä. Alkaapas mitä? Olet arvoja. Täältä mä saan pari tehtävää tehtyä. Ja hyvä musiikki. Tässä saattaa kyllä kestää hetken. Niin hyvä, mä sain ihan yksilöityä näitä lemmikkiä. Ole Star Quiz-visan ykkönen. Mä en oo yhtään hyvä Star Quiz-visassa. Kappas tää tässä alkaa alusta. Kuka oli yksi ensimmäisestä sci-fi-kirjailijoista? En mä tiedä. Jules Verne. Ja se oli oikein. Kappas. Kiva. Mä oon nyt ihossa. Jee. Mikä on levyke? Käytökone, tallennusväline, karibialainen kalaruoka, kuminen frisbee. Mikä tietokoneen tallennusväline? No niin, hyvä. Oikein. Perinteisistä kertomuksista eläimistä kutsutaan eläinsaruksi vai saruksi? Eläinsaruksi. Mä luulen, että saruksi. Kuka keksii dynamiitin? Benetton. No, sehän kappas kiva. Tää on kaikki täällä oikein, jee! Mistä Noidan talo on tehty Hannu- ja Kerttu-sarussa? Eikö se ole puusta? Eikö piparkokko? Alkapas Just sä auttaa. Tämän kierroksen tuo. Jee! Mulla meni yksi vaan väärin. Eikö menikö yksi vaan väärin? Amerikkalainen artikkeli Frank tunnetaan tästä ikonisesta rakennuksesta. En mä tiedä. Yksi meni väärin. Jos mä nyt feilaan ja noi saa oikein, niin sitten kuka yhdysvaltainen koomikko loi television draamakomediasarjan Never Have I Ever? En mä tiedä. Steve Carell. Voi vitsit, mun pitää päästä tuon idelle. Mä oon niin lähellä, että mä pystyisin laskemaan kuississa. Mikä maan pääkaupunki Dublin on? Eikö se ole Dubai? En mä tiedä. Please, mun on pakko. Mitä? Mistä asti se on ollut Irlannin? Voi vitsi, mä en voi. Käsipallo keksittiin. Onko se Englannissa ja Yhdysvalloissa? Englannissa. Mulla ei mitään hajua. Ei Tanskassa. Missä maanosassa Kenia sijaitsee? Pohjois-Amerikassa, Afrikassa, Etelä-Amerikassa. Afrikassa. Voi vitsi, ton pitää fiilaa joku juttu. Älä nyt sano, että tää pelikin loppu tässä samalla. Hyvä, no niin, se on pian loppu. Ei pian loppunut. Kun kuulet äänen, mutta et näe puhujaa kutsutaan nimellä voice over. Niin, ton pitää sorjuu väärin. Minä Satuhaamalla on äärimmäisen pitkät hiukset. Täkkä. Missä kuussa synttäreiden horoskoopimerkki on kauris? No, tammikuun joulukuun mä oon ite kauris. Mä oon ite kauris! Jee! Tää on aika helppo, kun mä oon ite kauris. Jos mä tämän feilaan, niin mä en oo kauris. No niin hyvä, sieltähän se tuli. Tämä on siitä tammikuussa. Mikä näistä vaihtoehdoista on osa Billie Eilishin koko nimeä? Pirate Pride, Viking Pride, Ninja Pride. Onko
Sveni Pride. Ui vitsi, mulla ei oo enää mitään mahdollisuutta saada toi yksi kynny. Ja sitten elokuvassa on Hall-niminen tekoäly. En mä tiedä. E.T. Okei, E.T. Se on ainakin ainoa, mikä näistä mä tiedän. Tämän kierroksen tulos. Mä sain jonkin verran feimiä. Ja tää pelikin loppu. Siinä mä pääsin tokaksi! Yritän vielä toka kerran. Missä mä saan Gisan pyramidi? Egypti. No mä voisin kohta alkaa lopetella, ettei tästä tule liian pitkää videota. Niin... Niin, olenko meidän? Niin... Kiitti kun katsoitte tämän videon ja... Laittakaa peukut pystyyn, jos haluatte lisää MSP-videoita. Mä haluaisin kyllä tehdä näitä. Mä nyt tunne, että ollaan työssä. Suunnittelija. En mä tiedä. Alkapas. No niin, mä nyt en alan lopettele ja hei hei!